Moro, mä oon ja tässä tulee muutama sananen viime perjantaina kohua nostattaneesta Marja Sannikan jaksosta. Tai pikemminkin siitä, minkälaiseksi kieroutuneeksi uskonnoksi intersektionaalinen feminismi on viime vuosina muuttunut. Tämä Maria Sannikan jakso on nyt ollut tapetilla muutaman päivän ja katsotaanpa ihan, että mistä kaikki sai alkunsa. Esimerkiksi tämä nyt tämä pahamainen N-sana, niin se on aivan eri juttu, jos sitä käyttää sitten tuolla joku kansanedustaja, joka puhuu anteeksi vain hyppivistä neikeriukoista, koska tuota kansanedustajia saa aina siteerata, kun jos sitten Peppi Pitkä tos, tos onkin sitten neikerikuningas isä. Täytyisi katsoa sitä, mitä tarkoitetaan sanoilla, eikä pelkästään sitä sanaa itseään. No valtaojahan on tässä tismalle oikeassa. Sillä on merkitystä, missä kontekstissa sanoja käytetään, ei suinkaan niinkään sillä, mitä sanaa käytetään. Aivan niin kuin hän sanoi, hän sitarasi siis joka kansanedustajaksi päästöään puhuu hyppivistä negeriukoista, mikä oli tietenkin jokseenkin avoimen rasistinen lausunto ja sinällään täysin hyväksymätön. Mutta esimerkiksi Astrid Lindgrenin Peppi Pitkätossu-kirjat ja, ja tuota, siinä annettu kuvaus siitä, että Pepin isä on neekerikuningas, niin se on varsin viaton, se on aikansa kuva ja meidän tietenkin täytyy pystyä keskustelemaan myös vanhoista kirjoista ja kirjallisuudesta käyttämällä niitä sanoja, joita siinä kirjallisuudessa on käytetty. Siis huolimatta siitä, mitä mieltä me nykypäivän kontekstissa ollaan siitä sanan hyväksyttävyydestä tai siitä, että voisiko nykypäivänä sitä kyseistä sanaa käyttää. No mutta, se johti sitten tietenkin reaktioon. Tämä on ensinnäkin ihan superjärkyttävää, että mä oon tällaisessa tilassa, missä valkoinen ihminen niin kuin ruskean ihmisen vieressä kaksi kertaa käyttää tuota N-sanaa niin ihan tahalleen. Niin tämä on musta ensinnäkin todella epämukava, todella epäsensitiivinen ja turvaton tila tällä hetkellä. Mm. Tässä on muutamakin asia. Aivan ensimmäisenä mä haluan tietenkin alleviivata, niin kuin tuossa videolla jo näette, että Renas Ebrahimi ei ole kovin johdonmukainen tämän oman vaatimuksensa kanssa siitä, että et, et sanoilla ei muka olisi kontekstisidonnaisuutta. Tietysti niillä on, ihan itsekin on tämän ymmärtänyt soittaessaan näitä, näitä niga-niga-biisejä tuolta Pasilan linkkitornista. Joku laski, että, että tuota sanaa on käytetty äh, kymmeniä kertoja ja sitten esimerkiksi huorasanaa lähes tulkoon sata kertaa. Ja mä huomaan vielä, että tämä Nikasana sana on merkittävästi pahempi sana loukkaavuudeltaan kuin esimerkiksi neekerin sana. Ne on kaksi eri sanaa, mutta, mutta totta kai. Ebrahimi ymmärtää, että silloin kun hän itse on näitä päätöksiä tekemässä, niin se kontekstisidonnaisuus löytyy. Toki Ebrahimille löytyy tuota, puolusta ja sitten täältä myös Twitterin puolelta ja, ja tuota, uskonlahkon puolelta, Vasemmistoliiton Minja Koskela ties, että ruskeiden ihmisten esittämässä musiikissa N-sanan kaappaminen ruskelta ruskeille käyttöön niin, että puretaan toiseuttamisen mekanismeja, ei vertaudu N-sanan käyttöön muualla. Ja että jos puhutaan konteksteista, mitä tuossa hip-hop-kulttuuriin, sanojen laskeminen eriitä. Ja tämä on nimenomaan sitä, mitä valtaoja tuossa yritti sanoa. Ja tämä on nimenomaan sitä, mitä Ebrahimi itse vastusti. Että sanoilla on kontekstissa ja ne täytyy oikeasti ymmärtää. No sitten toinen asia, mikä tähän Ebrahimin juttuun tuli, niin se kun hän sanoi, että hän on ruskea. Ja, ja tuota, minä nyt en sinällä ole, ole ihminen, joka voisi kenenkään käsitystä tai identiteettiä itsestään ää, tuotta, kiistää, mutta ollaan nyt rehellisiä. Mä oon itse asunut tuolla Yhdysvalloissa semmosissa getoissa, että Ebrahimi ei voi sitä kuvitellakaan. Ää, getoissa, jossa on... Ja huonoissa kaupunginosissa, jossa on yli 90 pinnaa mustia ihmisiä. Ja, ja, ihan kaiken reilisen nimissä, jos Ebrahimi menee sinne viljelemään sitä N-sanaa, niin, niin, hän saa aivan yhtä nopeasti sillä turpaansa kuin minäkin, jos minä sinne menisin sitä sanaa viljelemään. Kun katsotaan ihan oikeasti mustien ihmisten kontekstista, ja, ja joita tämä N-sana nimenomaan koskee, niin, niin Ebrahimi on aivan yhtä valkoinen kuin minäkin ja hänellä on näin ollen oman logiikkansa mukaan siis aivan yhtä paljon perusteita ja oikeutta käyttää ää, kyseistä sanaa kuin minullakin. Ja, ja alleviivan vielä, että, että minuakin on haukutti, haukuttu neekeriksi, ählämiksi, rättipääksi ja ties, ties miksi. Siihen nyt tietysti on johtanut se, että mulla on erikoinen nimi, ja mä näytän varmaankin suunnilleen yhtä kurdilta kuin, kuin tuota Renas Ebrahimi esimerkiksi on, tai vaikkapa kokoomuksen seitosohjelma. Joten ollaan rehellisiä itsellemme. Esko Valtaoja hienosti alleviivaskin tuossa lähetyksessä, että me ollaan nähty aikaisemminkin tämmöisen kollektivistisen vasemmistoaatteen, käytännössä uskonnon kaltaisen aatteen marssi läpi meidän instituutioiden. Me ollaan vaarassa luisua siihen, minkä mä muistan hyvin 70-luvun taistolaisuudesta. Että tärkeintä oli puhdas eikä suinkaan se, että tehtäisiin oikeasti jotakin. No se on just niin kuin valta tässä sanoi, intersektionaalinen feminismi keskittyy puhdasoppisuuden vaalimiseen. Siinä uskonnossa ei ole mitään merkitystä sillä, että lisääntyykö hyvyys tai ollaanko oikeassa, korjataanko virheitä, vaan sillä, että uoktollahien ylipapiston äh, paaluttamia opinkappaleita noudatetaan orjallisesti, ja jos et noudata, niin, niin tota, nämä synnit kostetaan kolmanteen polveen. Ja itse asiassa Renas Ebrahimi on aivan oivallinen esimerkki tästä, äh, tästä aatteellisesta ja monoteistisesta äh, fundamentalismista, kun hän oli itse tuolla Emma palkintokaalassa vetämässä maustetyttöjä kölin alta aikana. Maustetytöt siis Joutui, tai, tai Heiltä vedettiin tämä Emma-ehdokkuus sen takia, että he olivat ää, tässä taannoisessa hitissään teinkään lottorivinin väärin, niin sen demoversiossa olikin laulettu ää, tuota, Suna, Sudanin Negeripojista. Ja se sitten, kun heille huomautettiin tästä asiasta, niin nämä sanotukset korjattiin ja levyversio ja, ja tuota, pääosin keikolla on laulettu sitten Sudanin pienistä pojista. Eli virhe toisin sanoen korjattiin, mutta kelpasko se ää, Renas Ebrahimil? No eipä kelvannu, vaan hänen mielestään hä piti edelleen, maustetytöt ma piti työntää Emma-palkintokaalasta syrjään, koska t -tämä, t -tota, tätä n-sanaa ja sen käyttämistä ei ole kunnolla anteeksi pyydetty. Eli on anteeksi pyydetty väärin. Tämä virhe korjattiin väärällä tavalla, joka ei miellyttänyt näitä lahkon uskooppineita tämä nimenomaan alleviivaa juuri sitä, mitä Esko valta tuossa äsken sanoi, mikä on, on tämän uskonlahkon ja, ja tota, ä, tämän fundamentalistisen uskontulkinnan ä, suurin ongelma. Ja just tämän takia tätä uskontoa ei saa päästä meidän instituutioihin. Mitä on ne sitten teidän teot? Mä haluaisin myöskin tietää, että kun jatkuvasti kritisoidaan intersektionaalista feminismiä tai meitä, jotka tekee antirasistista työtä ja meitä syytetään cancel tai jostain muista asioista, mutta mitä on ne sitten teidän teot? No mä olin esimerkiksi viime perjantaina, käytin koko illan ajoin Tampereella, olin siellä nenäpäivässä. Olen ollut Joka on myös ongelmallinen kyllä, hyvinkin kärsimyskuvastoa ylläpitävä. Jälleen kerran kaksi asiaa. Renas Ebrahimille on ongelma, että hänen uskontoaan on kritisoitu. Intersektionaalista feminismiä on, on, kritisoitu, antirasismia on kritisoitu. Ne ovat ongelma. Ne heti osoittavat, että joku ihminen on häntä hänen identiteettiä ja hänen uskontoa vastaan. Vaikka kuka tahansa tämmöistä aattelista työtä tekevä ihminen, niin kuin minä poliitikkona esimerkiksi, niin kyllä minä hyväksyn oma aatettani kohtaan annetun kritiikin. Minä itse asiassa hyvin mielelläni siitä, siitä keskustelen, kunhan sitä keskustellaan asiallisesti. Mutta uskonlahkoja ja niiden opinkappaleita, niitä ei missään nimessä saa kritisoida. Ja tätä Ebrahimi alle viivaa ilmeisesti tiedostamatta näissä, näissä tuota ulostuloissa. No toinen asia on se, että jälleen kerran Ebrahimi on... Mun mielestä ainakin hänellä on siis standardi. Hän heti puuttuu siihen, että mitä tahansa valtaoja on tehnyt, niin se ei riitä. Ja kun on nenäpäivässä käynyt, niin sekin on ongelmallinen. Siis siitä huolimatta, että Ebrahimi itse on osallistunut nenäpäivään. Ja, ja ei ole silloin totta kai pitänyt sitä rasistisena, mutta kun nytten joku keksi, että siinä on ongelma, niin hän on sitten tietenkin ää, tämän uskonnon opinkappalet imennyt itsensä ja, ja, ja nyt hän toituttaa sitten tätä, tätä tota, opinkappaletta muille. Mutta tämä mun mielestä alleviivaa vain sitä jälleen kerran, että intersektionaalinen feminismi on fundamentalistinen uskonto. Että Marja, sinä ja minä, vaikka me ollaan molemmat naisia ja meillä on varmasti paljon samoja kokemuksia siitä, että millainen on olla nainen esimerkiksi yhteiskunnassa, niin silti se, että mä oon ruskee, niin mun vaan status ja mun tila ja mun mahdollisuudet, ja ihmisoikeus ja arvo on vaan eri tasolla kuin sun. Sulla on erilaista valtaa ja etuoikeutta kuin mulla. Tämä on mun mielestä niin käsittämätön lausunto, että, että kun mä katson tuossa vaikka päiväkodin pihalla on tommosia 3-6-vuotiaita leikkiä ja siellä on päiväkodeissa on nykyään on paljon eri etnisyyksiä ja eri kieliryhmiä ja, ja, ja kaikkea, niin pitäisikö mun nyt kertoa sitten omille lapsille, että, että tuo tyyppi, jonka kanssa nämä leikit ja jonka kanssa nämä tiedä olevas mitenkään erilainen, niin, niin hän itse asiassa, hänellä onkin pienempi ihmisarvo ja hän on vähempi arvona ja kaikkea muuta. Pitäisikö mun nyt oikeasti tsempata tämmöistä ajattelumallia vai olisiko meille kaikille hyödyllisempää, kun me oikeasti noudatettaisiin sitä Esko Valtaojan äh, paaluttamaa ohjenuoraa. Kaikki on yhdenvertaisia, kaikkia kohdellaan yksilöinä ja ihmisinä heidän ihonväristään, sukupuolestaan, etnisyydestä ja niin edespäin huolimatta. Eikö se olisi järkevämpiä? Ja jos oikeasti halutaan yhdenvertaisuutta, niin eikö se ole se oikea tapa katsoa maailmaa? Eikö se, että lokeroidaan ihmisiä? Näiden, näiden, näiden ominaisuuksien perusteella vielä oikein ylikorostetaan sitä, että kun minä olen tämmöinen, niin minulla on sitten tällaisia oikeuksia, ja kun sinä olet tällainen, niin sinulla on tällaisia oikeuksia, sinun ihmisarvo versus minun ihmisarvo. Eihän se niin pitäisi mennä. Onko sinusta ok, että me tavallaan asetetaan erilaisia odotuksia ihmisille sen perusteella, että mikä on heidän ihonvärinsä? Ei tietenkään. Joo. Onko sinusta esimerkiksi huono asia, tai onko teistä molemmista huono asia se, että vaaditaan jossain tilanteessa, että valkoiset ihmiset on hiljaa? Riippuu mikä keskustelu on. Kyllä. Eli sun mielestä voi vaatia, että valkoiset Kyllä. on Entä Kyllä, jos se tila ja se keskustelu vaatii sitä, että meidän pitää kuulla sen ihmisryhmän ääni, johon vaikka se keskustelu ja se aihe koskettaa, totta kai. Siinäpä loppukaneetiksi. Mun mielestä tämä on täyttä rotuerottelua, täyttää etnisyyteen ja ihonvärin perustuvaa vihaa, jolla ei mun mielestä tule olla minkäänlaista jalansijaa tässä yhteiskunnassa. Kaikki on meistä yhdenvertaisia osallistumaan julkiseen keskusteluun ja, ja tota, osallistumaan yhteiskuntaan, eikä sitä mun mielestä pidä rajata mitenkään ihonväriin perustuen. Mutta mut jännä kyllä nämä oman elämänsä antirasistit, niin heillä on kaikki kaikessa päästä kertomaan muille ihmisille, että, että kuinka heidän ihonvärinsä vaikuttaa siihen, mitä he saa sanoa ja missä yhteyksissä he saa sanoa mitäkin. Mä en henkilökohtaisesti aio tämmöistä hyväksyä, eikä tätä tulisi hyväksyä missään muuallakaan. Ja erityisesti julkishallinnon pitäisi pysyä kaukana tämmöisestä rotuerottelua ja rotusortoa ajavista aatteista, niinkö intersektionaalinen feminismi. Mutta sen pitemmittä puheitta annetaan Eskovalta ajan heittää loppukaneetti. Kaikki hyvät tarkoitukset eivät johda hyviin lopputuloksiin. Se on moro.